Luca. Lukas Sanks. Hätätukia tulee laidasta. Eli Malmin kato Viku asento. Mennä, mennä. Yes. Tutu ja mennä, koska aloite. Loistavaa. Lukas, tee tilaa.
Sit tuet. Lukas, nyt tasapaino. Idea hyvä. Hyvä, sit tuet Oraseen, kire! Hoita nämä pallo, hoita nyt se! Ensi maali. Mene maali sinne vaan! Hyvä, ja taas mennään
3 minuuttia mennä kaikki läpi. Äijä, jalat käymällä valmiin. Pitää mennä. Mennäänkö se sinne päin? Niin kun teillä on yksi hyökkäjä, joka on tässä etupuolella. Jatka. Takas jo muotoon! Vitaa täällä päästä pois sieltä. Abel valmiin pomppaa just näin, ettei uskalla pelaa. Abel, siinä on hyvä, puolusta väliin. Mulla on kaikki täällä alla. Jes, ja mennä. Hei, muutkin mukaan! Loistavaa! Abel! Tossa, kun sä puolustat välis, muistat sä oot valmiin mene näin, sä oot valmiin mene taaksepäin. Sit taas ei, mennä, nostaa! Vaalimaksa avaus väliin. Eli
Sanna Mahikset, sullekin voi pelaa. Kosmo on muut, liikkukaa. Ja se on tuplaste. Ja noin aloitteet. Idea oli hyvä. Haaber sinne tilaa, mikä tulee Kosmo taakse. Okei, Tommi teki. Käänny jo. Ja mennään. Näihin vaan tarvitaan laatu. Mennään, nosta! Haaber! Noin laito! Matkoisen laita hyökkäjä! Vapaana! Pysy vaan Abel siinä, älä koske veskaa. Ei tarvi koskea, pysy vaan siinä. Hyvä, Eeli istuu. Miku oikein puoli. Vai,
Kaali, sit käänny! Robi siihen, Kosmo viereen, Robi Kosmo viereen! Kosmo neuvot siihen! Lempänä pallo! Anni, Kalle on täällä! Pallo muuta nyt nopeasti! Tommi, pysy vaan siinä, ei sun tarvitse siivaa just näin.
tuet. Jää täysin kiinni. Voi jatkaa vielä. Vielä, vielä, prässä! Prässä, tupla! Vielä, vielä, keskustan kautta. Ei tuu siellä. Tää on ihan ok, sit tullaan muotto. Kyllä jatkamaan. Hyvä Julle, tuu. Selässä pahasti täällä, Topi! Just tämä, eli Topi. Hyvä oli. Hyvä, Mie tulee antamaan muu tosta hänelle. Topi yhdessä olkaa sinne. Alta täällä rannat ja kiitos pelastamatta. Topi jäällä vaan. Topi katsoi jotain. Ekana. Jatka! Mennä, Robi! Hyvä oli, Romeo. Hyvä, Robi, ja just katsottiin se KK on samalla kuin Länträssä. Vema, katsotaan mikä se pois. Just näin. Emme hyvä. Hyvä. Aleksi prässä, että yksin on toista keskikenttää. Niklas selässä! Tässä. Mennään toppa.
Mennä. Mitä kautta? Robi! Ei saa ryntää! Saa 7 pelattavaksi! Lukas, tuu! Hyvä juoda.